huomenta. Ajattelin lähteä tuossa tämmöiselle pienelle metsälammelle kokeilemaan vielä ahventa ennen kotiin lähtöä. Tää lampi on ihan tossa tämmösen meidän paikan lähellä ja on siellä ihan lapsuudesta asti käynyt kalassa ukin ja isän ja serkkupoikien ja sisarusten kanssa. Se lampi on tietysti ollut pienemmällä kalastuspaineella useamman vuoden, kun isovanhemmat on tietysti menehtyneet jo vuosia sitten ja ei tällä seuduilla enää oikein asu ketään. Niin siellä on välillä aika nälkäisiäkin kaloja ollut. Ja ihan mielenkiinnosta lähden nyt pariksi tunniksi kokeilemaan, että saisiko sieltä vaikka muutaman pannukarkeen sitten kotiin viemisiksi ja selviäisi sitten taas perus arkiviikon haasteista vähän mukavemmin, kun sais tuoretta kalaa sitten pöytään. Itse pyydettynä vielä tietenkin. Ihan tämmönen suositus toki tässä samalla, että paljon tuntuu porukka käyvän tosi tämmöisillä isoilla järvillä, etsivän sieltä niitä isoja ahvenia ja isoja kalaparvia, kalan saaliita. Mutta kannattaa välillä käydä ihan tämmösiä pieniä metsälampiakin kokeilemassa, että se voi piillä aikamoisia yllätyksiä. Tääkin on semmonen lampi, että tästä lähtee semmonen laskupuro kautta pieni joki. Ja sitä kun lähtenyt joskus seurailemaan, niin siellä on ihan semmosia suoalueen keskellä olevia lämpäreitä, joista sitten on saanut ahventa ongella taikka lipalla, tai jos siellä pystyy heittelemään, niin sitten just virvelillä taikka perholla. Joo, kannattaa käydä näitä metsälampia testailemassa. Usein on myöskin paremmin tuulelta suojassa, jos on haastava tai huono keli, niin semmosissa voi olla sitten vähän suojasampaa ja mielekkäämpää kalastusta. Ja näihin aika usein pääsee metsäautoteitä pitkin silleen suht lähelle, ja itekin tuossa sitten loppumatkan taitan jalkasin, jos hanki vielä sattuu kantamaan, ja jos ei, niin sitten otin tuohon lumikengät sitä varten mukaan. Jes, ollaan tässä lähellä, että ei oo pitkä matka tänne. Ois voinut vaikka kävellä uraa pitkikin koko matkan, mutta nyt oli sen verran hätäinen ja ei tossa tarvii sitten siihen matkaan käyttää niin paljon aikaa, kun ollaan kuitenkin kohta lähdössä kotia päin. Tervetuloa messiin! Lähdetään katsomaan, miltä metsälammella tänään näyttää.
No niin, nyt ollaan päästy tänne lammelle ja pari ensimmäistä reikää kairattuna. Vielä ei oo ahvenet ollut purennalla. Tossa mietin just, että tässä on talvella tullut käytyä paljon vähemmän kuin kesällä. Kesäsin ongella ja lipalla ja tommosella, niin saanut aika hyvänkin kokosta ahventa ja hyviä kappalemääriä. Mutta talvella sitten paljon satunnaisemmin tullut yksittäisiä kaloja. Joskus on tullut semmosia 400 grammasia pari kappaletta, mutta ne on ollut paljon harvemmassa sitten. Hyvän kokoisia haukia täällä myös on. Mä en niitä nyt halua tässä edes lähteä kiusaamaan, että jos tulee vahinko haukia sitten tähän ahvensettiin, niin sille ei voi minkään, mutta toistaiseksi nyt annan tässä talviaikaan niin haukien olla aika rauhassa. Osin siitäkin syystä, että ollaan nyt viime päivinä syöty haukea jonkun verran. Nyt voisi olla ahven sitten. Mukavaa vaihtelua siihen. Tehdään tässä nyt muutamat reijät näille paikoille, mistä ainakin joskus tullut talviaikaan kalaa. Tää on semmonen aika tavallaan tasaisen matala lampi. Tässä on yksi semmonen vähän parempi syvänne. Menee 5 tai 6 metriin suurin piirtein. Mutta muuten on semmoista niinku rantapenkoista heti semmoista 1-2,5 ehkä. Semmoista luokkaa. Ja olisiko tässä 3 laskuojaa tähän lampeen. Saattaa olla joku pohjalähde. Ja sitten 1 lasku joki tai puro, semmonen vähän leveämpi on tuolla toisessa päässä. Niin ehkä siitä saa vähän osviittaa sitten, että minkä tyyppisiä lampia kannattaa sitten lähteä kolua. Että siellä pitää kuitenkin happea riittää läpi talvenkin, että siellä kalat pysyy hengissä ja niillä on hyvät sitten edellytykset kasvaakin isommiksi. Jepulis. Jatketaan tästä näin. Todella iso ahven karkuun. Ollaan noin metrin syvyisessä vedessä ja kalat on hyvällä syönnillä. Koska olen täällä pitkästä aikaa, niin haluan laskea tän ensimmäisen ylössaadun takaisin. Lasken sen eri avantoon, mistä pilkin, niin ei sit häiritse sitä avantoa. Sinne sujahti. Alkoi sen verran kovaa lumipyry ja pitäisi päästä jo kotia päin lähtemään, niin tää jäi nyt vähän lyhyenlaiseksi tämä metsälampireissu. Mutta
tuosta tuli semmonen puolenkymmentä ahventa. Yksi, niin kuin se aina pääsee, se suurin karkuun. Sillä välin kun kävin tuossa pilkillä, niin näköjään hirvi on mennyt tästä rannan tuntumasta ohitte. Ei oo kaikissa kohti kantanut enää hanki hirveäkään. Joutunut pikkasen sorkkiaan sitten kastelemaan. Jebulis, olemme takaisin autossa ja täytyy lähteä etelää kohti ajelemaan. Liian lyhyeksi reissu, niin kuin yleensä aina, kun tänne päin on päässyt. Ja jäänyt vähän sitten valjuksi nuo kalareissutkin, että ei oo niin kauan kerennyt siellä olla kuin olisi ehkä halunnut. Ja joo, täytyy ajella varovasti kotia päin ja siellä ei taida enää sitten pilkille etelässä päästäkään, ellei sitten joillain järvillä on vielä hyvä vesitilanne, mutta siellähän alkaa sitten tietysti siikakausi ja meritaimenen rantakalastusperholla ja kohta alkaa ihan lohikausikin, ei siihen pitkä aika loppupeleissä enää ole, niin käy sitten sitä pääsee sitten yrittämään taas pitkän talven jälkeen. Keli meni vähän huonoksi tuossa loppuvaiheessa. Rupesi pyryttää lunta ja tuuli yltyi. Ja sieltä sitten kolme kalaa otin lähinnä sitten maistiaisiksi leivän päälle. Että siellä ei isompaa kalaa sitten tullut ylös asti. Että yksi hyvän kokoinen karkas siinä aika alkuvaiheessa. Se yksi, joka pääsi karkuun. Mulle ei tässä tällä kertaa muuta. Kiitos kun olitte mukana taas ja katsotaan mitä seuraavalla kerralla keksitään. Ei muuta kuin seuraavan kertaan.